Minä haluan näyttää sinulle yhden saaren. Minä haluan soittaa sinulle musiikkia. Minä haluan ensin puhua, sitten tanssia. Tämä saari tässä kuvassa on Norjassa. Se on kiveä, hiekkaa, multaa ja otuksia, jotka elävät maassa, vedessä tai ilmassa. Saari viihtyy järven ja taivaan välissä hyvin. Vesi ja valo ruokkivat sitä, aallot kuluttavat, mutta lempeästi. Yksi mies tappoi tällä saarella 69 ihmistä, lähinnä lapsia, 9 vuotta sitten. Joukkomurha kesti 1,5 tuntia. Kun minä kävin tällä saarella, niin minä ajattelin, että jos tappaja olisi osannut nähdä, miten ihmeellinen tämä ihan tavallinen pusikkoinen saari on, hän ei olisi voinut ampua niitä lapsia. Se on tosi sentimentaalinen ajatus. Älä naura minulle. Tai naura vaan. En minä väitä olevani parempi ihminen. Minä en ammu lapsia rynnäkkökiväärillä pienellä norjalaisella saarella. Minä en kuvittele olevani viikinki kuningas. Minulla ei ole rasistisia harhoja eikä muukalaiskammoisia unelmia. Mutta osaan minäkin orjuuttaa ja tappaa. Minä tapan etänä ja epähuomiossa. Tapan sekä yksilöitä että kokonaisia lajeja. Minua ei motivoi viha, vaan mukavuuden halu ja viehtymys lähikaupan valikoimaan. Ne tuhannet tuotteet, joita ostan, mutta joiden todellista hintaa en maksa. Miksi siis uskon, että jos tappaja olisi osannut nauttia tästä saaresta yhtä hyvin kuin minä osaan? Hän ei olisi voinut ampua ketään. En tiedä, enkä haluaisi puhua siitä juuri nyt. En minä osaa nostaa niitä lapsia kuolleista. Osaan vain ihailla tätä saarta ja nauttia siitä. Ja haluan kertoa sinulle jotain omista kokemuksistani ja ongelmistani. Ne ovat pienempiä ongelmia kuin tapettujen lasten ja heidän tappajansa ongelmat. Minulla oli kovat kivut tässä kyljessä. Hengittäminen sattui, enkä saanut nukuttua. Tai en minä tiedä, miten kovia ne kivut olivat. Muiden kipuihin verrattuna, mutta jatkuvaa jomotusta minulla oli. Kipu oli paksu verho maailman ja minun välissä. Voisin myös kiistää kaiken. Sanoa, etten tuntenut tai huomannut kipua. Sillä ei sinun tarvitse tietää kivuistani mitään. Kipua ei voi jakaa. Ilon voi jakaa. Ei aina, mutta joskus. Sanotaan siis vain, että minulla oli sellaisia oireita, että lääkäri lähetti minut magneettikuvaukseen. Magneettikuvauskone on iso kone, jossa on pieni reikä.
ihminen laitetaan koneen reikään, vähän kuin ruumisarkkuun tai viemäriputkeen. Kuvauksen aikana ei saa liikkua. Minut sidottiin tiukasti kiinni paareihin ja työnnettiin koneeseen. Kuvaus kesti 45 minuuttia. Magneettikuvauskoneesta lähtee niin kova ääni, että potilaan päähän laitetaan kuulosuojaimet. Niiden sisällä on kuulokkeet. Hoitaja kysyi, haluatko kuunnella jotain radiokanavaa kuvauksen ajan? En halunnut. Kuvaus tuntui kidutukselta. Yritin ottaa rauhallisesti ja ajatella jotain muuta. Yritin irtautua kehostani ajatuksen voimalla. En onnistunut. Sitten annoin periksi ja rupesin kuuntelemaan magneettikuvauskoneen meteliä. Se alkoi kuulostaa musiikilta. Olin kauhusta kankea ja hikinen, mutta niin iloinen, että itketti. Se oli atonaalista musiikkia, mutta omalla tavallaan melodista, ja siinä oli vastustamattomia rytmejä. Olin ahtaan putken vankina, helvetillisessä metelissä, epämukavassa ja puuduttavassa asennossa. Mutta siitä huolimatta tunsin itseni äkkiä tosi vapaaksi ja eläväksi. Ajantajuni muuttui. Oli minussa edelleen kipua ja pelkoa, mutta elämän väliaikaisuus ja lyhyys ei haitannut minua. Ja minä ajattelin, että juuri näin pitäisi elää. Pitäisi osata nauttia siitä, että juuri nyt hengitys kulkee ja kaikessa on kiehtovia sävyjä, yksityiskohtia ja muotoja. Kaikki on musiikkia. En halua kertoa magneettikuvauksen tuloksista. Ei mitään hätää. Kuolema tulee kaikille. Mutta just nyt ollaan tässä, elossa. Kun lähdin sairaalasta pois, olin tosi hilpeä. Ja yritin kuulla kaikessa musiikkia ja nähdä kaikessa tanssia, mutta ei siitä mitään tullut. Minä katselin ja kuuntelin, mitä ihmiset tekevät. Miten luonto ja tavarat liikkuvat. Mutta kaikki näytti ja kuulosti samalta kuin ennenkin. Latteaa kompurointia, ei yllätyksiä, ei mitään ihmeellisiä sävyjä, eikä merkitysten moninaisuutta. En saanut enää kiinni siitä kokemuksesta, mikä minulla oli magneettikuvauskoneen sisällä ollut, ja tunsin itseni tyhmäksi tai turtuneeksi. Ajattelin, että kokemukseni siellä sairaalassa, että olen elämää täynnä ja kaikki on musiikkia. Ehkä se oli vain klaustrofobian aiheuttama harha. Semmoiset harhat tai poikkeustilat ovat ihan tavallisia.
jos vaikka joudut hurjaan liikenneonnettomuuteen, mutta selviät siitä pikkunaarmuilla. Niin voi olla, että sen jälkeen aamupuuro maistuu mestarikokin suurimmalta saavutukselta. Ja ostoskärryt ovat taivaalliset sotavaunut. Ja kun silloin viet roskat ulos räntäsateessa, se voi tuntua seikkailulta ja suurelta etuoikeudelta. Mutta ei se fiilis kauan kestä. En kuitenkaan halunnut luovuttaa. Ajattelin, että minun pitää harjoitella enemmän. Harjoitella herkkyyttä ja uteliaisuutta. Sitten kuulin Éliane Radiguen musiikkia. Ihan sattumalta kuulin ja kuuntelin. Hänen musiikkinsa kuulostaa vanhalta jääkaapilta. Tai se kuulostaa niiltä veden, jään ja koneiden ääniltä, joita talvella kuulee laivan alimmalla kannella. Todella tylsää ja melko ärsyttävää musiikkia. Mutta kun kuuntelin sitä huminaa ja rutinaa riittävän pitkään, korvani aukesivat ja muutkin aistini virkistyivät. Aloin ihmetellä enemmän. Ihmetellä maailmaa ja itseäni myös. Olin samaan aikaan aivan läsnä ja hirveän kaukana kaikesta. Säveltäjä Radigelle sähköpostia. Kerroin hänelle samat jutut kuin nyt sinulle. Ja pyysin häneltä haastattelua. Sanoin, että hänen musiikkinsa ja filosofiansa kiinnostavat minua. Ja että tarvitsen haastattelua. Erästä tanssiesitystä varten. Hän kieltäytyi kohteliaasti. Sanoi, että on vanha ja voimat eivät riitä. Että hän haluaa nyt keskittyä kaikin voimin vain olennaiseen, eli säveltämiseen. Ja sitten hän sanoi, että you can use the text you wrote and your own reflections. Olen harjoitellut ja nyt minä osaan kuulla melun musiikkina ja osaan nähdä tiskialtaassa kosmisen baletin ainakin välillä. Ja siksi osaan myös entistä paremmin vastustaa tavaroiden ja palveluiden kaupallista tulvaa. Tiedän, että kaikki tämä saattaa kuulostaa epäuskottavalta, huijaukselta tai itsepetokselta. Että ehkä minä vain uskottelen itselleni ja sinulle, että herkkyys pelastaa.
ja että maailma on minun aistieni runoelma. En tiedä. Kerron vain, mitä yritän. Yritän, jotta jaksaisin elää. Jotta voisin paremmin. Ja oppisin olemaan onnellinen. Tiedän kyllä, ettei tämä riitä. Ja jos huonosti käy, niin minä käperryn itseeni. Leikin valaistunutta. Enkä muuta maailmaa. Vaan vain kokemustani maailmasta. Odottelen, että evoluutio synnyttää ihmistä älykkäämmän kalan, joka osaa käyttää muovijätettä ravintonaan. Ja siinä odotellessa minä joogailen ja fiilistelen, että miten jännästi tuuletin rämisee ja tuulen suhina sekoittuu lasten pölinään. Ja motarin kohinaan. Ja keskityn siihen, miten kroppani kitisee, rypistyy ja valmistautuu maatumaan pois. Köyhät saavat olla köyhiä, rikkain prosentti saa ahmia kaiken, ja kuudes joukkosukupuutto putsaa maan. Koska kaikki kuuluu luonnon kiertokulkuun, aineen ja energian ihmeelliseen kiertoon, ja minun aistini ovat niin auki, että nautin olemisesta sinällään, kiertokulun tarkkailusta ja humalun omasta roolistani siinä. Tuo oli painajainen. Ei sen ole pakko toteutua. Kaikkihan voi mennä myös hyvin. Minusta voi oikeasti tulla nykyistä herkempi ja myötätuntoisempi myös. Mutta miten ja miksi pitäisi? En tiedä. Ja siksi minä mietin, että... Jos myötätunto osaisi puhua, niin millaisella myyntipuheella se kaupittelisi itseään? Vetoaisiko se satujen moraaliin? Väittäisikö se, että myötätuntoinen ihminen on enemmän oikeassa kuin julma? Vai yrittäisikö se järkeillä, että jos ihminen tajuaa olevansa elimellinen osa kokonaisuutta? Tajuaa, että hänen erillisyytensä on illuusio, niin silloin hän täyttyy myötätunnolla automaattisesti. Vai kehtaisiko se vain simppelisti väittää, että mitä myötätuntoisempia meistä tulee, sitä enemmän me osaamme nauttia elämästä? En tiedä. Myötätunto on yhtä mykkä kuin luonto. Mutta sen minä tiedän. Että siitä pyssymiehestä tällä saarella olisi voinut tulla onnellisempi ja myötätuntoisempi kuin tuli. Ja vieläkin hänestä voi tulla. Hän voi muuttua, niin kuin mekin voimme. Tämän halusin sinulle sanoa. Enempää en osaa. Nyt haluan vain katsoa ja kuunnella. Haluan koskea ja maistaa hälyä. Tai hälyn kuuloista musiikkia. Ja tanssia sen kanssa.